Noniin, sitten aloitellaan ja ekana liikkeellä tehdään tuossa jalkaprässiä yläviistoprässissä. Katsotaan ensin miltä se näyttää tältä sivustapäin, kun se tehdään oikein. Eli mahdollisimman pitkällä liikeradalla. Ja ei työnnetä jalkoja sitten ihan yliojennukseen. Ja alkuun suht rauhallisella vauhdilla voi tehdä tuonkin työntövaiheen. Noin. Hyvä. Isompia virheitä tässä oikeastaan, jos sen kelkan laskee liian alas. Liikkuu se riitä, niin alaselkä lähtee nousee tuolta ja takapuolikin nousee tuolta penkistä. Siihen vaan kiinnittää huomiota. Hyvä. Noniin, sitten katsotaan vähän tästä polvien linjausta. Eli tarkoituksena on se, että polvet pysyy varpaiden kanssa samassa linjassa, ettei varsinkaan työntövaiheessa ne monesti karkaa joko liikaa sisäänpäin tai liikaa ulospäin. Niin katsotaan miltä sen pitäisi näyttää tästä tekijän näkökulmasta. Noin. Eli tosta näkyy, että molemmat polvet pysyy tosi nätisti. Sitten jos tehdään muutama semmonen, miten ei saa tehdä, eli lähdet tekemään niin, että työntövaiheessa ne polvet karkaa sinne sisäänpäin, mikä on hyvin yleistä, että miltä se ei saa näyttää. Noin. Eli toi on se ehkä yleisin virhe, mitä tässä prässissä voi tehdä. Sitä kun välttää, niin kaikki on hyvin. Pistetään se vielä muutaman kerran se, miten se pitäisi mennä. Sitten vaihtoehtoinen aloitusliike tähän treeniohjelmaan. Jos toi yläviistoprässi tuntuu alkuun vielä vähän liian pelottavalle, niin treenit voi aloittaa tämmöisellä vaakaprässillä. Tää on ehkä hieman ystävällisempi ja helpompi käyttää. Eli säädöt niin, että alussa ollaan siellä mahdollisimman lähellä. Riippuen toki vähän laitteesta, minkälainen se on, mutta että liikerata saadaan mahdollisimman pitkäksi. Polvilinjaus ihan täysin sama kuin tuossa yläviistoprässissäkin. Eli katsotaan, että työntövaiheessa ne polvet ei mene sisään eikä myöskään liikaa ulospäin. Eli liike näyttää kutakuinkin tältä. Ja ei työnnetä polvia yliojennukseen. Ja etsitään siitä levystä semmonen sopiva kohta, että pystytään työntämään niin, että kantapäät ja päkiät pysyy siellä levyssä. Niin saadaan voimaa sieltä etu- ja takareisin, tee vähän pakaroitakin. Sitten toisena harjoitusliikkeenä on kyykky kehonpainolla. Ja vähän alkuun helpotetaan, että kädet pistetään tuonne eteenpäin, se pikkusen tasapainottaa sitä asentoa. Ja lähdetään tekemään alkuun 90 asteen kyykkyä. Eli katsotaan, miltä sen pitäisi sivusta päin näyttää. Eli noin. Selkä pysyy nätisti suorana. Takapuolta työnnetään ihan aavistus taaksepäin, niin alaselässä säilyy se luonnollinen notko. Ja käydään siellä 90 asteen kulmassa. Siitä on hyvä aloittaa. Katsotaan vielä miltä näyttää, jos liikkuvuus riittää ja hallinta riittää. Ne voi lähteä tekemään syväkyykkyä, jos tää tuntuu helpolle. Eli silloin vaan lasketaan niin alas, että lonkat menee polvien alapuolelle. Kunhan vaan alaselässä hallinta riittää keskivartalossa, että se selkä pysyy edelleen suorana. Hyvä. 90 kyykky edestäpäin katsottuna, eli sama juttu polvilinjauksen kanssa kuin tuossa prässissäkin. Yes. Eli polvet pysyy varpaiden kanssa samassa linjassa. Noin. Ja tässä oikeastaan kans yleinen virhe on sama kuin tuossa prässissäkin. Eli tehdään pari kertaa niin, miten ei saa tehdä. Eli polvet lähtee sisäänpäin siinä nousuvaiheessa. Noin. Ja sama juttu kuin prässissäkin. Tuota kun pyrkii välttämään, että pysyy polvet siellä linjassa, niin kaikki hyvin. Eli oikea versio, miten se piti mennä, niin näyttää tältä. Hyvä. Ja syväkyykyssä ihan sama juttu. Eli polvet pitää vaan pysyä linjassa. Ja jos hallinta riittää, niin voi lähteä tekemään myöskin tätä syväkyykkyä. Sitten kolmantena liikkeenä vinopenkkipunnerusta käsipainoilla. Eli tarkoitus saada vähän tonne rintalihaksille ja ojenteille treeniä. Ja tärkeää tässä, että ottaa hyvän alkuasennon, niin kuin Emmalla tuossa, eli rintakehä pikkusen kaarella, olkapäät takana ja pieni puristus siellä lapoja välissä. Eli silloin se asento pysyy tukevana ja työntö kohdistuu suoraan tonne ylöspäin. Noin. Ja
Tässä oikeastaan ne isommat virheet tulee monesti tuossa työntövaiheen lopussa. Eli pusketaan ne olkapäät irti sieltä penkistä oikein reilusti noin. Ja sen jälkeen onkin sitten asento menetetty ja seuraavat toistot tulee melko puhtaasti olkapäillä eikä niinkään rintalihaksilla. Toki se voi yrittää siinä korjata, mutta yleensä se menee vähän pieleen. Eli kannattaa alusta asti ottaa se oikeanlainen asento. Jos näytät vielä sen kunnolla lavat taakse, olkapäät taakse ja siitä ja pidetään ne noin. Eli ei liian pitkällä liikeradalla tuonne puskulle. Kun kädet on suorana, niin työntö loppuu siihen. Yes. 4. liikkeenä selkälihaksille, eli alataljaa. Ja katsotaan ihan alusta asti, monesti näkee se ensimmäisen kerran, kun ne painot otetaan sieltä, tai se kahva otetaan, niin se aika hirveän näköistä, eli näin ei saa tehdä. Noin, eli selkä oikein karmeasti pyöreänä, vaan katsotaan miten se oikeasti tehdään jaloilla, se ensimmäinenkin. Noin, ja selkä suorana. Yes, eli riippuu vähän taljasta, mutta jalat saa olla melko suorana, kuitenkin niissä on hyvä pito. Ja lähdetään tekemään taljaliikettä niin, että ei tehdä sitä ylävartalon heijaamista, vaan tehdään se puhtaasti selkälihaksilla. Yes. Noin, ja kahva vedetään tonne kohti alavatsaa. Olkapäät saa käydä aika edessä. Ne vedetään taakse, puristetaan lapalut yhteen. Ja mahdollisimman kova puristus sinne yläselkään. Eli alatalja täältä takapäin katsottuna, että miten selkälihakset tekee töitä siellä. Noin. Eli peilin kautta näkee, että missä vaiheessa noin. Kunnon puristus sinne lavoille ja olkapäät pysyy alhaalla, että ne ei nouse kohti korvia. Se on ehkä yksi niistä yleisimpiä virheitä. Lähdetään vetämään ne olkapäät taakse, puristetaan lavat yhteen, mutta samalla nostetaankin hartiat kohti korvia, just noin. Noin. Eli pidetään ne hartiat alhaalla ja tehdään puhtaasti noin. Sitten alatarjan jälkeen vähän takaolkapäitä. Eli tehdään sitten se taljassa tuommoisella köydellä. Tosi hyvä liike, varsinkin jos paljon tekee tietokoneella töitä, niin olkapäät tahtoo kääntyä vähän eteen, niin tässä vähän vastaliikettä. Eli lähdetään vetämään köysi rauhallisella liikkeellä ja palautetaan myöskin rauhallisella liikkeellä. Mietitään, että se puristus tulee ihan puhtaasti sieltä olkapään takaa. Eli noin. Ja hartiat pidetään alhaalla, eli ei lähdetä vetovaiheessa eikä myöskään siinä laskuvaiheessa niin pitämään hartiat ylhäällä, koska se, niin kuin tästäkin näkee, niin liikerta muuttuu ihan totaalisesti eikä tunnu varmasti oikeassa paikkaa. Eli hartiat alhaalla, kyynärpäät avautuu sinne sivulle. Yes. Ja liike numero 6 on penkkidippi. Eli tehdään ojentajille ja tarkoituksena on, että ollaan käsien varassa. Hartiat sen verran taakse, että saadaan venytystä olkapäille. Paino on käsivarsilla ja lähdetään laskeutua käsivarsien varassa alas. Ja sieltä tullaan ylös. Hyvä. Ja tärkeintä on se, että ei lähdetä viemään painoa liikaa jaloille, kuten tässä näkyy, vaan että se tulee pelkästään sinne ojentajille. Katse eteenpäin, kämmenet osoittaa eteenpäin. Kyynärpäät 90 asteen. Ja tässä nähdään nyt, mitenkä ei pitäisi tehdä. Eli kyynärpäät lähtee sivulle, vaan niiden pitäisi tulla suoraan taakse. Ja jos haluaa lisää haastetta perusdippiin, niin saa vaikeudetta lisää, kun laitetaan jalat suoraksi. Ja siitä lähdetään laskeutumaan alas. Näin.
Numero 7 meillä on hauiskääntö, eli tehdään hauislihakselle. Ja lähdetään koukistamaan kyynärvartta ylös. Niin, että suurin piirtein liikkeen puolivälissä kämmen kääntyy kohti kattoa. Ja sieltä palautuu takaisin vierelle. Kyynärpäät pysyy kylissä kiinni. Ja sitten nähdään versio, mitenkä ei pitäisi tehdä. Eli selkeästi liike irtoaa vartalosta. Ja sitten taas miten tehdään oikein. Tehdään se sillä hauiksella. Toiseksi viimeisenä liikkeenä meillä on istuman nousu pallon päällä. Ja lähtökohta on se, että ei istuta keskellä palloa, vaan siirretään paino eteenpäin. Sitten lähdetään laskeutumaan pallon päälle. Niska saa jäädä rennoksi. Ja sieltä lähdetään rullaamaan itsemme ylös istumaan nousu. Näin. Ja sitten miten tätä ei pitäisi tehdä, on se, että lähdetään liikuttamaan palloa niin, että lantio nousee irti pallon päältä. Aika hyvä, ei tullut juuri yhtään vastaksi. Voin tehdä vaikka 50. Eli oikea tekniikka oli se, että istutaan siihen pallon päälle ja pidetään se lantio siellä pallon päällä niin, että se tuntuu siellä vatsoissa. Sitten viimeisenä liikkeenä lähdetään tekemään vielä vartalo-ojentille, eli tuonne selkälihaksille. Tehdään tässä selkäpenkissä 2 eri versiota. Ensin tehdään semmonen vähän kevyempi versio. Tärkeintä tässä, kun lähdetään tekemään, niin ylipäätään, että jalat tuetaan kunnolla tuonne rullaan. Ja katsotaan, että sen penkin säädöt on niin, että se ei ole liian korkealla, että se estää sen liikeradan, vaan että pystyt tekemään mahdollisimman pitkällä liikeradalla. Eli ensin tehdään suorana, vartalo suorana. Saadaan vähän pitemmät lihakset sieltä tekemään töitä. Ja tämän sarjan jälkeen voidaan tehdä semmoinen rullaava sarja, vähän enemmän liikkuvuuttakin, mutta myöskin sen takia, että saadaan ne lyhyemmät vartalo-ojennot sieltä tekemään töitä. Eli nostetaan vartalo pyöreällä liikkeellä ylös, rullataan alas ja lähdetään ensin alasedästä, sitten sieltä nikamalta rullataan selkä ylös. Tää on huomattavasti raskaampi liike, yleensä niille lyhyille vartalo-ojentille tulee vähän vähemmän työtä, niin kannattaa aloitella riittävän pienellä toistomäärillä. Eli semmoinen tuntuu sopivasti, mutta ei liikaa. Hyvä.